Tervetuloa katsomaan taas NR-peliä ja tänään on luvassa, niin kuin otsikossa huomaakin, HIFK vastaan Tappara, eli rankkarikisoilla, koska tällä niin kuin, millä pystyy kuvaamaan näitä pelileikkeitä, niin kestävät vähintään 5 minuuttia, sen enempää ei pysty kuvata. Sieltä hienosti HIFK yrittää vielä pistää maali, mutta ei ihan vielä mene. Tää on sitten jälkiselostus ja kuitenkin Järvinen pitäisi pistää heti siitä maalin ja katsotaan, oi, menee vähän liian ohi ja silleen, ootas, vaikka vain tätä mikkiä. Elikäs Tappara johtaa 1-0, katsotaan mitä nyt käy. HIFK:llä on nyt vähän tämmösiä epätarkkoja vetoja, mutta kyllä se siitä vielä tulee niitä maaleja. Tässä on niinku yleensä silleen, että kun mä pelaan näitä rankkaripelejä, niin tulee niinku 3 rankkaripeliä. Että jos vaikka tulee niin tapahtumaan, että vastustajan tiimi voittaa ekan rankkarin, niin sitten on niinku, sitten otetaan vielä 1 peli. Ja jos mä voitan sen rankkaripelin, niin sitten tulee vielä 3. Ja se jompikumpi joukkoja voittaa, niin se ratkaisee sen. Ja nyt on menossa toinen erä, tai siis toinen rankkari. Siitä vähän vetoa tuli ja eka voitto tuli Tapparan puolelle. Siitä hienosti torjuu. Ja nyt sieltä Elkins tulee, hienosti kikkailee. Ja oi, mikä tyyli. Hyviä harhautuksia. Tapparan veska ei ihan pysynyt samassa tahdissa. Mut kuitenkin sieltä lähtee Tappara vetää, mutta ei ihan riitä tommonen veto tohon sivuun. Sieltä Raski lähtee kokeilemaan vetoa, mutta ei ihan saa siitä maalia tehtyä. HIFK johtaa nyt 1-0. Uijo, siitä Tappara koittaa, mutta sama tyyli, mutta eihän se niin hyvin kuitenkaan voi mennä siitä. Luttinen hienosti yrittää harhautusmaalia tehdä, mutta Tappara kestää. Sieltä lähtee hyökkäys. Oi. Joo. Ja sieltä tulee vielä toinen maali HIFK:lle, eli HIFK:lle varma voitto tosta. Ja nyt mä oon huomannut, että te ootte tykännyt näistä videoista, niin edelliseen videoon tuli 5 tykkäystä. Kiitos paljon, niin kyllä näitä tulee vielä lisää. Mä en tiedä, pystyks mä keskiviikkona tehdä videota, koska maanantaina ja tiistaina mulla on vähän kiireistä. Mä en ehdi silloin kuvata ja muutenkin silleen. Niin mä mietin, että jos keskiviikkona voisi yrittää tehdä vielä tämmösiä. Näissä menee jopa aikaa, kun äänittää ja sitten mä saatan tehdä jotain muitakin juttuja tähän videoon tai seuraavaan videoon. Tarkoitin, että siihen tulee jotain lisäjuttuja sitten lopuksi tai sitten aluksi. Silleen, nyt sieltä Tappara pääsee vetämään ekan maalin. Nyt on aika paha, jos HIFK ei pääse vetämään maalia. Sieltä hienosti Tappara kuitenkin. Eiku siis HIFK, sori. HIFK pääsee vetämään sieltä sitten tasoituksen. Tappara ei päässyt vielä helpolla, mutta Tappara tulee nopeasti sieltä. Ja vetää vielä maalin taas. Nyt on kyllä aika jännittävä peli. Kumpi joukkue ratkaisee. Ja HIFK vetää taas toisen maalin. Nyt on todella jännää. Kumpi epäonnistuu. Ja silleen Tappara epäonnistuu tämän venon. Nyt on HIFK:llä mahdollisuus, mutta sekin epäonnistuu suoraan patjoihin. Ja nyt ja lähtee Tapparan pelaaja. Ei saa maalia. Yrittää varmaan tuosta ujoista vetää, mutta eihän se niin helpolla mene. Petri lähtee vetää, ja sieltä tulee maali. Nyt jos Tappara ei tee maalia, niin se on HIFK:lle voitto. Kyllä. Eli HIFK:n puolelle päättyy tämä peli. Eli 2-1. Jos niin voisi sanoa. Ja kiitos, että katsoitte videon. Päättäkää tykkäystä, jos haluatte lisää näitä. Ja kommenttia saa lähettää ja semmoista. Ja tilaa kanava, se on mun puolesta. Morjens! Jei!